Päivää. Mä oon komandantti Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Viime viikon perjantaina mä olin pressiklubissa vieraana talouselämän päätoimittaja Matti Virtasen ja Vasemmistoliiton puheenjohtaja Li Anderssonin kanssa. Paska myrskyksihän se sitten meni ja leimallista tälle heränneelle kritiikille on ollut Saara Särmä antama esimerkin mukaisesti se, ettei siinä ole asiallista sisältöä, vaan se on ollut lähinnä Vesa ei vaan tajuu tyylistä narinaa. Esimerkiksi Suomen Kuvalehden toimittaja Aurora Rämö väitti artikkelissaan mun sanoneen, että on Bloombergin tehtaan ansiota, että suukkojen nimi vaihdettiin. Ja että ainakaan mulla ei ole kokemusta kulttuurisesta omimisesta. Ilmeisesti mun hyvä kaksoisveli on ollut esiintymässä siinä Rämön katsomassa ohjelmassa, koska pressiklubissa mä sanoin nimenomaan kuluttajien ja markkinamekanismin luoneen Bloombergille kannustimen tuotteen nimen vaihtamiseen. Ja toisekseen, mistä se Rämö tietää mitään mun identiteettiä muokanneesta kulttuuriperinnöstä, tai mun pätevyydestä sitä arvioja, kun ei viittinyt edes vaivautua multa sitä kysymään. Ensimmäinen tekosyy kulttuurisesta omimisesta valittamiselle on, että sulkapäihine muistuttaa liikaa intiaania sotapäihinettä tai pilailupuoti rääsy saamenpukua. Saanko mä karjalaisia sukujuuria omaavana suuttua siitä, että joku stadilainen leipoo karjalan piirakoita? Tai herra paratkoon, myy niitä tilittämättä kymmenyksiä minulle! Viipurilaisen sotaorvo ja sorreton karjalaisevakon lapsenlapselle. Ilakoiko ei-karjalainen piirakanleipoja meidän karjalaissukujen kokemilla vääryyksillä? Ei. Ajatuskin on täysin pähkähullu. Mun isoäiti olisi naurannut tällaisille houreille, että leipokot mitä lystää, hänen karjalan piirakoittensa verosia ei kuitenkaan oo. Se, että jokin muistuttaa jotain, ei vielä tarkoita yhtään mitään. Ja just siksi kreikkalaiset ei itke verta nähessään eduskuntatalon korinttilaispylväät, suomenruottalaiset ei pistä pahakseen suomalaisten viettämiä rapujuhlia, eikä pohjalaiset valita Jussi-paidasta tutun timanttikuvien eksymisestä ulkomailla valmistettuihin vaatekuoseihin. Mun sulkapäähine muistuttaa yhtä paljon natiiviamerikkalaisten kotkasulkapäähinettä kuin burka muistuttaa roskasäkkiä tai pilailupuotiasusten aitoa saamenpukua. Sana toki itse valita, mutta jos nää luot kopion ja aidon välille yhteyden, jota niillä ei oo, niin se on sun ongelma. Paskasta ei tuu konvehtia, vaikka sen kääris kuinka hienon kiiltopaperiin. Toinen feministien argumentti on se, kuinka vähemmistöjä sorretaan ja loukataan valtakulttuurin ottaessa vaikutteita muista kulttuureista. Loukkaisiko japanilaisia ja mistä ihmeen syystä, jos mä kävelisin ympärissä geta-puukengissä? Pitäisikö mongoli repiä herneet nokkaa, jos seuraava pressiklubin alussa Ukkola vetää insertissä eeppiset kurkkulaulut? Mä ihmettelen muutenkin tätä feminististä logiikkaa, jonka mukaan naisia alistavan patriarkaalisen kulttuurin ilmentymänä niqab tai burka ei sorra suomalaista musliminaista. Mutta sulkapäihinen mun päässä automaattisesti sortaa jollain toisella mantereella asuvaa ihmistä. Miten ihmeessä? Entäs me armeijan käyneiden miesten vähemmistö? Pitäisikö meidän suuttua niille naisille, jotka ovat tulleet vapaaehtoisesti inttiin ja käyttävät tätä etuoikeutettua asemansa, hankkiakseen niitä arvomerkkejä, mitalleita ja muita asepalveluksen symboleita, jotka on vuosikymmeniä, jos ei vuosisatoja kuuluneet meille miehille. Puhumattakaan nyt naisista, jotka voi tilata nämä samat symbolit netistä ja käyttää niitä ilman ymmärrystä siitä, mitä asepalvelus oikeasti tarkoittaa ja millainen rasite vähintään puolen vuoden pakkotyö suomalaiselle miehelle on. Rehellisesti sanottuna, aivan se ihan vituu sama. Mun puolesta voitte vaikka rakentaa talonen ruusukkeesta ja kulmarauhoista. Sama koskee mustaa homomannerheimia, Suomen lippua, ennistä ruokaa, itämaisia taistelulajeja, rastoja tai vaikkapa tätä mun sinibaretti ystävän Eritreasta mulle tuomaa Afarkansan puukkoa, guilea, joka ei kyllä kiehisiä vuole, mutta jonka kanssa varmasti pärjää aavikolla paimentolaishommissa ihan hyvin. Minkään kulttuurille tyypillisen symbolin pitäminen tai esitteleminen sen enempää YouTubessa kuin televisiossakaan ei todellisuudessa sorra ketään tai oo keneltäkään muulta pois. Kolmas puolesta loukkaantujen nolla-argumentti on se, kuinka puheena oleva kulttuurin ilmentymä X on niin kovin tärkeä ja jopa pyhä.
Tässä asiassa kristilliskonservatiivisuuden kehitys Suomessa osoittaa oivasti, mikä arvo subjektiivisella kokemuksella pyhyydestä tulee olla. Esimerkiksi katoliselle kirkolle miehen ja naisen välinen avioliitto on sakramentti, eli pyhä toimitus, jota säätelevää lakia muutettiin tänä vuonna vedoten nimenomaan kansalaisten tasavertaisiin oikeuksiin. Mitkä vetoomukset avioliiton pyhyydestä, kristittyjä loukkaavista homoliitoista, perinteisistä arvoista, miesten ja naisten rooleista tai ydinperhemallin tärkeydestä eivät käyneet argumenteista, vaan konservatiivikristittyjen narinoille naurettiin avoimesti ja niitä pilikattiin häpeilemättä, kuten oikein onkin. Suomessa uskonnot on maallistunut ja yhteiskunta muuttunut paremmaksi just sen takia, että ihmisten pyhyyskäsityksiä on kritisoitu avoimesti välittämättä siitä, millaisia pukamia kritiikki on kulloinkin aiheuttanut. Jos yhdessä asiassa ihmisten pyhinä pitämille asioille voi vapaasti irvalla ja toisessa se johtaa häpeä tai jopa vankeusrangaistukseen, niin länsimaisille demokratioille tyypillinen periaate kansalaisten yhdenvertaisesta kohtelusta on hävinnyt, ja totalitaristisille yhteiskunnille tyypillinen eugeniikkaa ja rotuerotteluun perustuva identiteettipolitikointi on voittanut. Siinä maailmassa Helsingin Sanomat voi ilman pelkoa negatiivisista seurauksista toimia äänitorvena fantasialle valkoisten heteromiesten tuhosta samalla, kun natsismista, rasismista ja alkuperäiskansojen sorrosta niin huolissaan olevat vasemmistofeministit hurraa vieressä kuolla suupielistä roiskuen. Ja mihin asti historian kulttuurisen omimisen kanssa palataan ja millä perusteella? Riittääkö viimeinen 100 vuotta vai mennäänkö aivan kampakeraamiselle kauelle asti? Voidaanko me syyttää filippiiniläistä savevalaajaa kulttuurisesta omimisesta ja haukkua hänet suomalaisten sortohistoriaa ymmärtämättömäksi kusipääriistäjäksi, jos hän koristelee tekemänsä astiat pistoilla, vetää niiden kylkiin viiruja pienellä kammalla tai valaa tekemänsä ruuku suippupohjaiseksi. Muutenkin saamelaisten ja suomalaisten välinen suhe on vähintäänkin outo. Saamelaisilla on sinällään perusteltu huoli oman kulttuurinsa ja perinteittensä säilymisestä, mutta lääkkeenä tähän ongelmaan he eristäytyy kulttuurisesti. Suomalaisilla on jäänyt enää rooli maksaa alkukantaisten elinkeinojen tekohengittäminen ja kuunnella sitä loputonta jankuttamista menneisyydessä tapahtuneesta sorrosta, johon varsinkaan nuoremmat suomalaiset sukupolvet ei missään tapauksessa ole kollektiivisesti syyllisiä. Muutenkin tämä vasemmistolaista ja feministien huoli kulttuurisesta omimisesta osoittaa lähinnä kaksinaismoraalia. Esimerkiksi vapaan markkinatalouden luomassa yltäkylläisyydessä kylpevät suomalaiset vasemmistolaiset kantaa rasistisen ja homofobisen murhaajan Che Guevaran naamalla koristeltuja paitoja, neukkulippuja ja muuta kommunisti-sosialisti-memorabiliaa noteeraamatta millään tavalla noiden aatteiden 10 miljoonia uhreja ja tragedioita, joista viimeisimpinä öljyrikkaan teollisuusvaltion Venezuelan totaalinen romahtaminen sosialistisen reformin seurauksena. Lee Anderson voi käydä televisiossa valittamassa sulkapäähineistä ja saamenpuvuista, mutta ei noteraa kollegansa Hanna Sarkkisen rastoja tai vasemmistoräppäri Palefacen musiikkityyliä, joista molempia pidetään feministisessä filosofiassa malliesimerkkeinä kulttuurisesta omimisesta. Se Ukkolan pitämä ja puolesta loukkaantujen kuplassa kohun nostanut sulkapäähinen muuten oli tää sama, joka on tilattu balilaisilta natiivikäsityöläisiltä. Balin bruttokansantuote on vaan 9% Suomen vastaavasta ja se kasvoi viime vuonna reilun 6%, kiitos vapaan markkinatalouden. Onko mä siis häpeissäni kulttuurisen omimisen, eksotisoinnin, kolonialismin tai rasismin takia? No en todellakaan, mutta oon mä kyllä turhautunut siitä, että mun täytyy selittää maailman korkeimmin koulutetulle vasemmistointelligentsialle, miksi markkinatalous vahvistaa kulttuuria ja nostaa ihmisiä köyhyydestä, mutta kulttuurinen eristäytyminen ja puolesta loukkaantuminen taas ei. Jos mä olisin kulttuuristani huolissa oleva saamelainen, niin mä haluaisin, että mahdollisimman moni pitäisi mun kansan päähinettä ja perinnepukuja levittäen samalla kansani tarinaa ja pitäen kulttuuriani hengissä. Ne nunnukahöpötykset ja muut saamelaisille naureskelut loppuisi sillä sekunnilla, kun Helsingin katukuvassa näkisi yhtä usein Pohjolan vähemmistökulttuurien luomia kuoseja kuin ulkomaisten vaateketjuja ja sieluttomia rättejä. Vaihtoehtona on tietysti rakentaa nationalistien ja konservatiivien hengessä muurit oman kulttuurin ympärille,
loukkaantua jokaisesta pienestäkin vitun rasauksesta ja katsoa, kun oma kulttuuri pikkuhiljaa näivettyy muun maailman mennessä eteenpäin. Mä en sellaista halua, mutta siihen alkuperäiskansalla kuitenkin on oikeus. Hyviä muistoja. Astu! Ja puhuu!